Eli tämä on Formula Renault vuodelta 2000. Ja Kimi kartingin jälkeen ajoi 4 testikisaa tämmöisellä Formula Renaultlla, mutta ne totesi sitten Robertsonien kanssa, että se auto on kelvoton, että odotetaan seuraavaa kautta ja mennään Manorille ajamaan kunnon auto. Ja Kimi ajoi sen vuoden 2000, hän ajoi Englannin sarjaa 10 kilpailua, voitti 7 ja ne 3 oli podiumilla. Ja kun muistetaan, että Kimi oli armeijassa, että ne kisat oli sellaisia, että kun muut oli siellä viikon treenaamassa ja säätämässä, niin Kimi tuli lauantai-aamuna ensimmäinen harjoituskierros ja sekunnin pohja. Ja 50 ukkoa oli viikon harjoitellut. Et niin lahjakas kaveri se oli. Ja sitten sen yhden kauden jälkeen sieltä suoraan Formula 1. Et meillä on semmoinen hyvä vertailukohta on Lewis Hamilton, joka meni samaan talliin samanlaisella autolla ajamaan 2 vuotta myöhemmin. Niin hän ajoi 2 kautta Formula Renaulta Manorille ja sen jälkeen 2 kautta Formula 3 ja vasta sitten pääsi 1. Ja Kimi pomppasi tosiaan tästä autosta suoraan. Ja tämä auto, sen jälkeen kun Kimi oli sillä ajanut, niin sillä ajoi yksi britti muutaman kilpailu ja sen jälkeen se jäi Manorin aulaan maskotiksi. Ja mä hankin sen 10 vuotta sitten huutokaupasta Englannista. Ja tää on nyt ensiesiintyminen sitten, kun se on 25 vuotta siitä mestaruudesta. Ja kun me ollaan historiikkimiehiä, niin pian tämä historic-määrittely ikäkausi muuttuu vuoteen 2000, niin tää on nyt historiikikäinen auto.